olen Sofia ja mulla on teille tosi pysäyttävä säätiedotus. Täältä ylhäältä tänne alas asti. Kaikki on mullin mallin. Asiat muuttuvat vielä hullummaksi, jos emme kuuntele tiedemiehiä. Katsotaanpa vuoden 2050 sääennustetta. Lämpöaallot tulevat vaikuttamaan 94% lapsista. Ulkoleikit jäävät unholaan. Äärimmäinen kuivuus tuhoaa viljasadot. Samalla menee leipä, ainut ruoka, jota veljeni syö. Katastrofit maksavat veronmaksajille 6 biljoonaa euroa. Mun vanhemmat vihaa veroja. Kaikki tämä johtuu tietenkin ilmakehään kertyneestä, lämpöä sitovasta saasteesta. Eikä se itsestään sinne ole kertynyt. Mutta ei huolta, mahdollisuus puhtaaseen taivaaseen on vielä olemassa. Just nyt puhtaan energiantuotannon rintama saapuu idästä länteen ja luo paljon uusia siistejä työpaikkoja. Aurinkoenergian hinta on laskenut alemmaksi kuin öljyn ja kaasun hinnat. Satelliittikuva osoittaa, että rintama vahvoja aikuisia ehtisi vielä virrata mukaan suojelemaan lapsia. Edessä on pölyisiä poliittisia tuulia, mutta hurrikaani Felicia on vahvempi, joka on siis mun äiti. Me pidetään teidät kartalla siitä, lopettavatko aikuiset viivyttelyn ja ratkaisevat tämän ongelman, koska meille lapsille tämä ei ole vain sääennuste. Tämä on tulevaisuutemme,